Joo, morjesta. Sunnuntai ehtoo puolta tässä mennään jo. Kun nämä rompeet on saatu tähän nurkille, niin. Rupesin rengas savottaa. Täällä noita takakummin ainakin pitäisi vaihtaa. Sitten jotta ihan yhtä ja toista muuta tehdä, niin mä ajattelin, että mä aloitan nyt tosta rengassavotasta. Tää on hiukan hikistä puuhaa. Tässä mamman kassu apuna. Siinä. Tuo toinen rengas roikkuu. Sisäkumeeksi on tossa. Tää vaatii pientä kikkailua, että sen saa tämmösen 18-4-3-4-osen. Legaalia muutama renkasraudalla käsipelissä niin vaihdettu päällikumeeksen toiseen. Kyllähän se onnistuu, ei se nyt siitä ole kiinni. Pientä kikkailua ja hiukan puuhastelua. Niin. Tässäkin, tämäkin rengas tää oikean puolelle, niin tohon mä liiduun merkannut, että tossa kohtaa paisto päivällä pitten ja sitten täällä melkein vastakkaiseen puolelle, tuo alapuolelle, niin siellä paistaa päivällä pitten. Kyllä mä sen tiesinkin, että siellä sisään kummi näkyy. Mut, eipä se noilla maltillisilla paineilla siihen kuole tommonen. Mut joo, toi tarvitsis nyt toi vanne tipauttaa pois ja sit tuolta vyörenkasta tilalle. Näissäkin ainakin toises kuulemma sisään kummi pilkottaa, mut et on jossain joku pieni jälki, mutta tuo ei se tommosilla, jos rengaspaineet on jotain luokkaa 0,5, niin kun ei se tuossa vanhassakaan ole haitannut, niin miksen toissakaan haittaisi. Mä jatkan tässä nyt rengasurheilua. Kyllä tässä melkein semmonen pari tuntia per kummi menee. Väkistenkin. Siinä on sen verran monta semmoista pientä taisteluvaihetta, kun noikin, nämä nokialaiset noilla 903 kehillä, kun on ollut jostain vuodesta 80-81, niin 40 vuotta koulu Vanteella, niin ne on aika lujaa siinä. Pikkasen ruostekorroosi on iskenyt johonkin tänne ulkokehän puolelle varsinkin. Niin muuten lähtenyt piti trukkipiikin kärjellä niin painaa ne irti, vaikka onkin vaan niin kuin, ei ole tupeelles vanne edes, vaan on sisärengas vanne tupetype. Mut eiköhän tää tästä, kun tässä tovin aikaa vielä puuhastelee, niin on sitten toinen kumes ainakin vaihdettu tänäänpä. Huomme sitten ehkä toinen ja sitten ne loput. Sitten olisi enää kun loput, niin eipä siinä, mä jatkan puuhastelua ja katsellaan se. Moro.